tutkitaan lisää terveystiedokirjaa. Mä tein joskus yli kuukausi sitten tänne nämä merkinnät, että luet toi ja toi, ja mä en nyt jaksanut käydä niitä läpi, joten täältä voi tulla ihan kukukäkää höttöä. Mutta katsotaan, täällä oli muuten taulukko erilaisten seksitautien määristä Suomessa. Tää on, otetaan nyt vaikka vuosi 2013, niin silloin on ollut, no nämä nimet nyt ei sano mullekaan ihan hirveästi mitään, että minkälaisia ne käytännössä on ne taudit. En muista eri seksitauteja ulkoa, mutta esimerkiksi klamydia-nimistä tautia 13 216 tartuntaa vuodessa ollut. HIV:tä, mikä on tosi vakava, niin 155, kuppaa 158, tippuria 268. Jotkut seksitaudit on yleisempiä kuin toiset ja osa ei tietysti koskaan mitenkään välttämättä paljastukaan, mutta siis joku yhteensä tämän mukaan noin 14 000 ihmistä Suomessa joka vuosi saa jonkunlaisen seksitaudin. Ja niitä saadaan siis lähinnä huumeiden käytöstä ja siitä, että harrastetaan seksiä niillä tavoilla, mitkä Jumala on kieltänyt. Eli taas se, että no Jumalalla on tietysti oikeus kieltää mitä vaan tai käskeä mitä vaan, riippumatta siitä, että onko ne meillä niin kuin hyödyksi ne käskyt vai ei. Tarkoitan sitä, että jos Jumala sanoisi, että eläkää koko elämänä hyppien yhdellä jalalla, niin meidän olisi ihan vaan pakko tehdä niin, koska Jumala on Jumala. Mutta näyttäisi maailma olevan semmoinen, että Jumala on antanut lähinnä semmoisia käskyjä, tai pelkästään semmoisia käskyjä, missä on joku pointti. Muun muassa seksuaalisuuteen liittyvät käskyt, niin toisaalta Jumala on antanut ne käskyt, ja toisaalta luonut maailman semmoiseksi, että sitä seuraa jotain kamalaa ihmiselle, kun niitä käskyjä rikkoo. Mutta katsotaan, mitä se terveystiedon kirja on sitten näistä mieltä luvussa 31, niin sanotaan, että seksitaudit tarttuvat suojaamattomassa seksissä. Niin edelleenkin se ei ole totta. Se on kyllä totta, mutta se ei ole varsinaisesti totta. Eli ensinnäkin siis se pointti, miksi seksitauteja ihmiset saa, on osittain siis semmoinen rattijuopon logiikka, että vähän se, että onko kännissä ajaminen vaarallista? Kyllä. Mutta ihminen ei aja joka kerta kolaria. Jos kokeilee ajaa kännissä, eikä ajakka kolaria, niin sitten toteaa, että ei hitto, ei tämä niin vaarallista ollutkaan itse asiassa. Ja sitten ajaa uudestaan ja uudestaan, kunnes joskus kolaroi. Niin myöskin seksitaudeista ainakin osa on sellaisia, että niitä ei oikeasti, vaikka sillä toisella ihmisellä olisi se, niin ei niitä joka kerta saa. Jos semmoisen ihmisen kanssa harrastaa seksiä, niin sitten ihmisistä tulee välinpitämättömiä, eikä ne jaksa suojautua niiltä taudelta. Ja sitten ne saa sen taudin sen takia, että niitä ei enää kiinnostanut se asia tarpeeksi. Niin se on yksi pointti, miksi toi lause, että seksitaudit tarttuvat suojaamattomassa seksissä, että miksei se ole kokonaan totta. Mutta sitten on myös se, että tämä kirja olettaa vaan sen, että kristityt ei vaan ole olemassa, eikä kukaan vaan seuraa Jeesuksen ohjeita. Koska siis suojaamattomassa seksissä yksikään Jeesuksen tahdon mukaan elämänsä elävä aviopari ei tule saamaan seksitautia. Eli se, että kun mennään naimisiin ja sitten vasta harrastetaan seksiä, jos molemmat ihmiset on tehnyt niin, niin kummallakaan ei siellä ole seksitautia. Ja sitten sitä ei voi saada siltä toiselta. Eli joo, seksitaudelta suojaa kondomi. Tai sitten se, että luotu vaan tottelisi luojansa sääntöön siitä, että miten sitä seksiä harrastetaan. Niin tämän kirjan tekijöille ilmeisesti on vaan tosi tärkeää, että kukaan ei saa tietää siitä, että Jumalallakin olisi tähän asiaan jotain sanottavaa. Mutta jatketaan lukemista. Seksitaudit ovat salakavalia, sillä ihminen ei välttämättä tiedä tartunnastaan. Mikä tahansa seksitauti voi olla aluksi oireeton. Oireettomuus on petollista, sillä silloin ei osaa hakeutua hoitoon. Hoitamaton tauti voi aiheuttaa muun muassa lapsettomuutta ja syöpää. Varomattomuus, huolimattomuus, välinpitämättömyys ja päihteet ovat usein osallisena niissä seksikontakteissa, joissa seksitaudit leviävät. Mä en kyllä muista, miksi mä alleviivasin tämän. Varmaan se liittyy siihen, että siinä on niinku pointtiakin siitä, että
Että tota, kaikki ei aina itse tiedä, että niillä on semmoinen seksitauti. Sitten se, ne lähtee ihmisissä leviämään, jos ihmiset harjoittaa seksuaalisuutta sillä tavalla, minkä Jumala on kieltänyt. Eli muilla keinoin kuin avioliitossaan. Ja sitten tämä on mun mielestä hauska, jos mietitään, että joku voisi olla niin kuin, en mä tiedä, kun teillä koulussa on aina sellaisia juttuja, että ihmiset innostuu vaikka jostain, mikä se on, joku Geometry Dash vai se peli, ja niin voisi sanoa, että Geometry Dash on koululaisten peli. Tai jos tulee joku semmoinen villitys, että kaikki haluaa sähköpotkulaudan, niin voisi sanoa, että sähköpotkulauta on koululaisten kulkupeli. Mutta sitten täällä on, että klamydia, siis yksi seksitauti. Klamydia on etenkin koululaisten ja opiskelijoiden tauti, jota esiintyy Suomessa noin 14 000 tapausta vuodessa. Niin tavallaan, että klamydia, koululaisten oma seksitauti. Niin tota, mitä jos vaan niin kuin opetettaisiin koululaiset elämään silleen, ettei ne pane toisiaan, niin ei olisi niin kuin koululaisten omaa seksitautia. Että niin kuin, edelleenkin täytyy vaan sanoa sivistyneen tyynen aikuismaisesti, että koululaisten seksitauti. Jos koululaiset pistäisi housut jalkaansa eikä vaan niinku eläisi tämän kirjaohjeiden mukaan, niin koululaisille ei olisi seksitauteja. Mitäs muuta? Ja siis perinteisestihan on niinku ollut tapana, että nekin ihmiset, jotka ei ole edes kristittyjä, niin ymmärtää suurin piirtein, miten tämmöiset asiat toimii. Ja sitten ne estää lapsiaan, että jos joku lapsi sekoaa niin paljon, että hei, olen 13-vuotias, haluan mennä panemaan, niin sitten vanhemmat ei päästä sitä estää. Jotenkin hallitsee sen lapsen elämää. Ei vaikka, että jos joku tyttö menee vaikka joku pojan luokse yökylään, niin sitten vanhemmat on, että seis, ei käy, et mee. Koska öisi ihmiset panee semmoisissa tilanteissa, niin on niin kuin jopa ne, jotka ei ole kristittyjä, niin on niin kuin yleensä tajunnut tämän. Mutta viime vuosikymmeninä se on niin kuin vähentynyt. Että ihmiset ei välttämättä edes välitä sen vertaa lapsista, että ne estäisi niitä tuommoisiin lähtemästä. Ja lopputulos on sitten kurja. Sitten tässä on lyhyesti jostain seksitaudeista kuvailua. Sukuelin herpes ja kondylooma ovat viruksen aiheuttamia seksitauteja. Kumpikaan taudeista ei ole parannettavissa, mutta oireita voidaan hoitaa ja vaivoja lievittää. Sukuelinherpes aiheuttaa kivuliaan rakkulaisen tulehduksen sukuelimissä. Kuulostaako kivalta? Haluaisitteko kivuliaan rakkulaisen tulehduksen pippelinne? Haluaisitko kivuliaan rakkulaisen tulehduksen pimppiinne? Niin. Ja sitten se, mitä nämä kirjantekijät vaan niin kuin ei voi teoksi tuoda esiin, että hei, noudata Jumalan ohjeita seksiin, niin vältyt saamasta pimppiisi tai pippeliäsi kivuliaan rakkulaisen tulehduksen, joka ei ole parannettavissa. Siis se, että joku tauti ei ole parannettavissa, niin tarkoittaa, että se on niin kuin lopun ikää tavalla tai toisella sussa se tauti. Niin, no kumpi on sitten kivempaa, saada lopuksi elämään pallit täyteen rakkuloita sen takia, että piti lapsena mennä harrastamaan seksiä, vai mitä jos vaan niin odottaisi ja kasvaisi aikuiseksi ja menisi naimisiin ja sitten ne kaksi ihmistä harrastaa seksiä keskenään ilman, että kummallakaan missään mitään tulehtuneen rakkuloi. Niin se olisi maailman helpoin ratkaisu tämmöisiin. Mutta ei tämä kirja sitä tarjoa, vaan kaikki hörhöjä tapoja vaan. No joo, sitten siellä oli jostain muistakin jutuista tietysti kuvituksena tämmönen hihihi, me pannaan, tyylinen kuva. Että nääkin niinku käyttää hirveästi lapsille tämmösiä kuvia, millä pyritään normalisoimaan näitä juttuja. Mitäs sitten luetaan täältä? Seksitautitestejä tehdään terveyskeskuksissa, nuoriso- ja ehkäisyneuvoloissa sekä sukupuolitautien poliklinikoilla, jossa testaus ja hoito ovat ilmaisia. Yksityisillä lääkäriasemilla testaus on maksullista. Tutkimus ja hoito ovat luottamuksellisia. Hoitohenkilökunnalla on vaitiolovelvollisuus, joten heillä ei ole lupaa kertoa tuloksista edes alaikäisen vanhemmille. Eli jos joku epäilee saavansa seksitaudin, niin hän voi mennä niin kuin tutkimuksiin
mistä ei saa siis ainakaan tämän mukaan edes kertoa sen lapsen vanhemmille, että hei, teidän lapsenne on nyt lapsena harrastanut seksiä ja saa kikkelin sen kuin kivuliaan tulehduksen sen takia. Niin se on ihan hullu ajatus, että terveydenhuolto ei kertoisi siitä. Koska kyllähän nyt, niin kuin jos lapsi tekee jotain ihan hullua ja saa siitä kivuliaan tulehduksen palleihinsa, niin sen vanhemmat vois auttaa sitä jollain tapaa, jos ne niin tietäisi. Vaikka niin estää, että se ei käyttäytyy sillä tavalla, että se aiheuttaa itselleen tommosia vaaroja. Kun seksitaudista ainakin AIDS, eli HIV on siis semmoinen, mikä saattaa niin johtaa ihmisen kuolemaankin. Niin kaikista fiksuinta nyt olisi, että jos joku lapsi on saanut sukupuolitaudin ja menee testeihin, niin sen vanhemmille kerrottaisi siitä, että sitä lasta pystyttäisiin sitten auttamaan. Mutta tämän mukaan tosiaan niin ei sitten ole. Ja sitten taas tämä, että täällä on tämmöisiä ohjeita, että missä tilanteessa pitäisi hakeutua testeihin, seksitautitesteihin, niin jos havaitset tämmöisiä oireita, kirvelyä virtsatessa, märkäistä vuotoa pimpistä tai virtsaputkesta, haavaumia, näppylöitä tai syyliä sukuelinten limakalvoilla, jomottavaa kipua kiveksissä, toistuvaa kutinaa sukuelinten alueella. Niin, eikö nämä kuulostakaan ällöttäviltä? Siis, että pissaaminen kirvelee tai alapäästä vuotaa jotain märkäistä mönjää tai että jotain niin kuin syyliä tai jotain haavoja sukuelimissä tai jomottavaa kipua kiveksissä. Jotenkin se kuulostaa vähän semmoiselta haha jutut, mutta en nyt haluaisi itselleni. Niin kuin, että ne on niin kuin oikeasti aika karuja juttuja, mitä niistä sukupuolitaudeista voi saada. Ja silti, vaikka on semmoiset, että kuka tahansa järkevä ihminen haluaisi itsensä suojata näiltä, niin tämä kirja ei edes niin kuin, ei mainitse sitä. No taisi jossain olla siis yli yhdellä lauseella, mutta ei niin kuin aiheena käsittele sitä. Että tältä kaikelta vältytään täysin, jos eletään normaalissa, elinikäisessä, miehen ja naisen välisessä avioliitossa, eikä kumpikaan harrastanut seksiä ennen sitä. Sitten on niin kuin 0% mahdollisuus saada tämmöisiä vallin jomotuksia, mihin tämä kirja ilmeisesti lapsia sitten yllyttää tavalla tai toisella. Olikohan näistä sitten muuta? Joo, musta tuntuu, että tämän kirjan opetus ei suojaa kyllä ihmisiä mitenkään niin kuin seksitaudelta tai muiltakaan ongelmilta yhtä sen paremmin kuin miltei se suojaisi sateelta, jos sen laittaisi tälleen katoksi päähänsä. Mutta no joo, sateestakin siis tietysti vaan kastuu, eikä saa esimerkiksi syyliä palleihinsa. Mutta joo, siis hyvä, että tuollaisia sukupuolitautiasioita näistä käsitellään, koska kyllähän niinku ihmisten täytyy niistä tietää jo lapsena, että tuommoista on. Mutta se, että tässä se niinku käsitellään siihen sävyyn kokonaisuutena tässä kirjassa, että sen kun vaan lapset panee toisiaan ja koittakaa nyt muistaa jotain ehkäisyvälineet käyttää, no jos ette oikein muista, niin voi sitten mennä sukupuolitautitestiin, niin katsotaan mitä on tehtävissä. Niin mun mielestä se ei ole ollenkaan järkevä. Tai sen niin kuin juuri sen fiksumpaa ole kuin, että jos yllytettäisiin lapsia vaikka tupakointiin, taikka helluntaiseurakuntaan, taikka ajamaan ilman korttia autolla, tai jotain tämmöistä ääliömäistä haitallista juttua, niin niin kuin koulun pitäisi opettaa kyllä niistäkin asioista, jotka on ääliömäisiä ja haitallisia. Mutta jotenkin silleen niin kuin kertoen oikeasti, että miten ne voi välttää ja tuomaan niin kuin silleen esiin, että se on niin kuin tavallaan sun oma vaihtoehto, että poltatko vai etkö polta tupakkaa. Vaan se pitäisi opettaa joku haitallinen asia oikeasti haitallisena asiana. Siis silleen, että ei niin, että vaan sukupuolitaudit sinänsä on haitallisia, vaan se elämäntapa, mitä täällä nyt kannustetaan, niin se on haitallinen. Ja se elämäntapa johtaa siihen, että on rikkinäisiä perheitä ja sukupuolitautia ja ihmiset tulee vahingossa raskaaksi ja joko tappaa sen oman vauvansa kohtuun taikka sitten kasvattaa sen ilman sitä toista puolisoa, koska se ei vaan niin kuin halua nähdäkään koko ihmistä enää
kun se halusi vaan seksiä sen kaa. Ja sitten se lapsi kasvaa sen takia ilman toista vanhempaa, että toinen hylkäsi sen. Niin kuin tämmöisiä kaikki ihan sairaita tilanteita on maailma täynnä sen takia, että ihmiset ei noudata Jumalan määräyksiä siitä, että miten seksuaalisuutta pitää käyttää ja miten ei. Mutta otetaan tästä nyt muutama video sitten jatkossa, että mitä siellä nyt oli ainakin lasten tappamisesta ja sen sellaisesta sitten vielä asiaa tuleville kerroille.